Herää! Mitä? Oletko prinsessa Fiona? Olen minä. Varron ritari urhoaa minua pelastamaan. Oi, sehän on kiva. Ala tulla! Mutta kuule, oi ritari! On tämä ensi hetkemme. Suokaamme sen olevan ihanan rakkauden hetki. Jaa, joskus toiste. Nyt ei kerkeä. Hei! Mitä sinä teet? Sinun pitäisi nostaa minut käsivarsillesi, laskea meidät köyttä pitkin alas jalon ratsusi selkään. Olet sitten suunnitellut tätä oikein ajan kanssa. Meidän täytyy juhlistaa tämä hetki. Voisit lausua minulle vaikka hymnin, tai balladin, sonetin, tai larun, tai jotain. Ei nyt, Taivo. No, saisiko edes kuulla sankarini nimen? Shrek. Sir Shrek. Sallinet vastaanottaa tämän kiitollisuuden osoitukseni. Tattista. Et surmannut lohikäärmettä! Se nyt on työn alla. Ala tulla! Mutta tämä menee väärin! Sinun piti hyökätä linnaan, tie katanassa, lippu huumuten, niin kuin kaikki muut ritarit! Niinpä, juuri ennen kuin kärventyin. Ei se ole olennaista! Hei, minne sinä menet? Ulko-ovi on tuolla! No pitäähän luuska pelastaa. Minkälainen ritari oikein olet? Aikamoinen.